Veska tässä moi. Hei, mä oon saanut niin paljon viestejä läheisiltä kavereilta ja jopa tuntematomilta aika paljon sosiaalisessa mediassa. Ja sekä itse asiassa viimeksi tänään sain soittoon eräältä henkilöltä, joka oli kaivannut mun numeroon ja kyseli vähän niin kuin yrittäjyydestä. Mä oon lupannut aika pitkään jo tehdä tätä videoa ja nyt pääsin niin kuin hetken istahtaa ja oli aikaa, jotta pystyi vähän niin kuin keskittyä. Syy, miksi mä istun tässä, niin tää ei ole mikään koffin mainos, eli takana oleva jääkaappi, niin en ole ottanut niin kuin sponsoraa siitä, että koffi tai nuo alkoholipullot näkyy, vaan syy on se, että mun yrittäjyys lähti tästä, eli tästä samasta paikasta. Vuonna 2005, silloin kun mä muutin Espanjasta takas, eli silloin kun urheiluura loppui, niin mun isä osti osakeita Ostarista, johon tää sama kyseinen ravintola kuuluu, eli ravintola Sorrento. Ja silloin mä hyppäsin niin kuin yrittäytymessiin, eli lähdin jeesaan mun perhettä ja halusin lähteä kasvattaa meidän perheyritystä. Nuorena poikana niin totta kai into oli aika paljon ja siinä on aika hauskoja tarinoita, mitä tähän niin kuin ravintolaan ensinnäkin niin kuin tähän historiaan kuuluu. Mutta esimerkkinä sitä, että urheilusta mulla on itselle jäänyt tosi paljon se, että niin kuin halu ja asettaa itselle tavoitteita ja halu päästä tietty pisteeseen aina, niin se on niin kuin jäänyt siitä se tahto, mikä on aika tärkeä yrittäjyydessä kanssa. Silloin 2005 ekalla viikolla, kun me tehtiin kaupat tästä paikasta, niin isäni lähti käymään Espanjassa, eli lomilla. Ja minä sitten nuorena jääräpäänä poikana päätin tehdä silleen, että pistän tämän koko ravintola uusiksi. Faija ei tiennyt siitä niin kuin ollenkaan yhtään mitään. Ja sillä hetkellä, kun Fajan kone nousi tuossa Helsingin lentoasemalta, niin mulla alkoi puhelin käymä kuumana ja katselin ihan puhelinluettelosta remppafirmoja ja lähdin suunnittelemaan yksinään, että mitä mä saisin tämän ravintolan näyttämään siltä, että saataisiin asiakkaat täällä käymään. Mulla oli viikon aikaa, 7 päivää aikaa, jotta mä saisin ne mun omat visiot, ne mun omat ideat, mitä mulla oli päässä toteutettua ennen kuin Faija saapui Suomeen. Eli mulla oli vähän niin kuin suoraan sanottua firman kortti käytössä ja lähdin sit uudistaa tätä baaria. Tehtiin yötä päivää. Mulla oli kaveri, joka jeesasi mua silloin. Ja saatiin firmarempoa niin kuin periaatteessa kilpailutettua ja kerroin suoraan, että isäpappa on lomilla ja mun pitäisi saada tämän mestan niin kuin viikossa näyttämään siltä, että mitä ideoita mulla on. Ja tehtiin yötä päivää. Nukuttiin tuossa ravintolan loosissa jopa monta yötä ja sille niin kuin 2-3 tunnin yöunilla ja vaihdettiin koko ravintolan lattiaa ja maalattiin tätä ravintolaa ja uudistettiin looseen ja hauskin tässä oli se, että niin kuin isä ei tiennyt niin kuin yhtään mistä mitään. Mä olin kertonut äidilleni, että mä teen pientä remppaa tähän ravintolaan ja sit se niin kuin periaatteessa lähti. Eli Faija tuli takas 7 päivän päästä ja kävin hakemassa isää lentoasemalta. Matkalla lentoasemalla oli pieni jännitystä, että hei hitto. Firman tililtä on käytetty tähän remppaan rahaan. Ravintola
on uudistettu aika nopeallakin aikataululla. Ja mitäköhän nyt? Mitäköhän isä reagoi siihen? No, otin isä kyyti lentoasemalta ja saman tien isä oli, että joo, että käydään tuossa ravintolassa pyörähtää. Mä olin, että ei, eikö sun kannattaisi mennä lepäämään ja katsotaan sitten huomenna. Eikö hänen pitäisi saada jotain paperit ravintolasta. No, mä suoraan sanottuna ajoin ihan kuset housussa tänne Korsoon ja meillä on tuolla takaovi, eli jossa on niin 2 etuovea, mistä asiakkaat pääsee ja sitten on henkilökunnan ovi tuolla ja ajoin siihen taakse ja ravintola oli suljettu silloin illalla. Siinä hetkellä kun faija avasi ton takaoven, niin mietin itse, että pitäisikö mun lähteä niin oikeasti karkuun. Että tuleekaan nyt sillä niin isän kädestä, että mitä hemmettiä, että mitä sä oot mennyt tekemään. Ja miksi sä et kertonut, miksi sä et niin käynyt hänen kanssaan sen läpi. Ja et saa siitä niin hitomoiset valitukset ja niin kuin suoraan sanottuna, että niin kuin oli aika pelokas meininki, kun tuo ovi avautuu. Ja no, faija käveli sisään ja tuli tuohon tiskien, eli mun niin kuin oikealla puolelle ja avasi valot, sit se katsoi, sit se oli, että mitä hittoa. Siinä vaiheessa mä laitoin jo silmät kiinni. Mä olin silleen, että ei jumalauta, että nyt niin kuin lähti. Isä käveli mua kohtiin ja mulla oli niin kuin, no, silmät pidin kiinni. Että odotin vaan sitä hetkeä, että mitä niin kuin saan kuulla nyt tästä koko elähoidosta, mitä mä oon tänne tehnyt. Ja isä tuli mun viereen ja halas mua ja sanoi, että kiitos, että hän on tosi ylpeä susta. Että hän näkee, että sulla on niin kuin tahtoon voimaa. Sulla on se, että niin kuin, sä oot jääräpää ja ei hän olisi ikinä uskonut, että kun hän tulee takaisin, niin tää ravintola on niin kuin remontoituu. Sitten vähän totta kai helpotti siinä vaiheessa, että no, olihan se kiitos kuuleminen, niin sehän oli mulle aivan tärkeää, koska ties sitten, että on onnistunut. Että niin kun se, mitä lähti tekemään ne ideat ja visiot ja kaikki muut, mitä lähti toteuttaa, niin se on onnistunut. Ja siinä hetkenä mä opin yrittäjyydestä sen, että ihmisen pitäisi toteuttaa omia visioita ja pitää uskaltaa. Se uskallus on aika tärkeä. Ja se, että niin kun, jos sä haluat toteuttaa jotain, jos sä suunnittelet jotain, jos sulla on ideaa, niin sun pitää uskaltaa. Sun pitää niin kun, ottaa omasta niskasta kiinni ja lähteä toteuttaa sitä. Ja se, että sä istut, mietit ja punnitset totta kai asioita, että se, että niin kun, mikä on hyvä, mikä on huonoa. Mutta se, että jos sä pääset siihen ratkaisuun, että, niin kun, että se kannattaa ja sä haluat lähteä toteuttaa sitä ideaa, niin se kertoo sit siitä yrittäjyydestä. Yrittäjän nimihän tulee, eli yrittäjähän tarkoittaa sitä, että yritetään. Ja jotta sä yrität tai jotta sä oot hyvä yrittäjä, niin sun on pakko yrittää. Ja mikään ei tule helpolla. Tässä maailmassa mikään ei tule helpolla. No, tää ravintola lähti sitten kuitenkin pyörimään ihan omalla tasapainollaan ja joka vuosi tuli kehitystä ja olin tässä mukana niin kuin meidän perheyrityksessä ja sitten tuossa vuonna 2009, itse asiassa 2008, eli 3 vuotta sitten eteenpäin, kun mä olin vähän oppinut, saanut vähän sitä niin kuin itseluottamusta kasvatettua ja saatu niin kuin
sillähän ei itse asiassa Facebook ja tämmöiset sosiaaliset mediat ei ollut vielä niin in. Eli siellä niin kuin alettaisiin markkinoimaan. Eli silloin niin kuin oli se, että mikä käytiin liimailemassa julisteita ympäri kaupunkia ja jaettiin flyereita tuossa junaradan alapuolella. Ja mä keräsin itse niin kuin asiakaslistan täällä kanta-asiakkaille, niin heidän puhelinnumerot ja lähetin niin kuin omasta kännykästä heille tekstiviestejä, jolla mä infosin sitten noita niin kuin kaikki meidän tapahtumia ja järjestettiin erilaisia niin kuin tapahtumia ja iltoja ja asiakasiltoja. Jotta asiakkailla on niin kuin hyvä olla, jotta asiakkaat saa sen luottamuksen, niin sehän lähtee susta, sehän lähtee siitä yrittäjästä. Se lähtee siitä, että miten yrittäjä kohtelee omaa henkilökuntaa ja miten henkilökuntaa kohtelee sit asiakasta. Se, mikä on tärkein, mitä mä aina olen sanonut niin kuin meidän henkilökunnalle, kenen kanssa mä oon itse tehnyt työtä, niin mä oon sanonut, että asiakas maksaa sun palkan. Eli asiakas tuo voita niin kuin sun leivän päälle. Ja jokainen penni, jokainen euro, mitä asiakas antaa sulle, niin se tarkoittaa sitä, että osa siitä on sun palkkaa. Joten niin kuin asiakkaat pitää osaa kunnioittaa ja asiakkaalla pitää olla kotosa olo. Eli kun tähän ravintola tulee, niin vähän niin kuin kävelisi omaan olohuoneeseen. Ja aina pitää asiakkaiden kanssa niin kuin tulla toimeen. Et se, että niin kuin, jos mulla on huono päivä, joka mä oon itse asiakaspalvelussa, se ei tarkoittaa sitä, että mä näytäisin sen ulospäin, koska se ei todellakaan kuulu sillä asiakkaalle, tai se ei niin kuin millään lailla kuulu sillä asiakkaalle, että mitä mun päivä on niin kuin ollut, tai mitä mä oon kokenut, onko mulla ollut tyttöystävän kanssa riitaa, tai onko mun paras kaveri vaikka haukunut mua jollain lailla, tai satuttanut mua, tai puhunut mun selän takaa, tai se ei missään nimessä kuulu asiakkaalle. Se on ollut niin kuin mun ensimmäinen neuvo, mitä mä oon aina antanut meidän niin kuin työntekijäille. Ja kertonut heille, että niin kuin muistakaa, se tärkeysjärjestys lähtee aina siitä asiakasta. Jotta se asiakas kävisi täällä, jotta sillä asiakkaalla olisi hyvä olla, jutelkaa asiakkaiden kanssa. Heidän pitäisi tuntea olonsa niin kuin kotoisaksi. Ja silloin kun asiakas tulee ns. Vähän niin kuin kanta-asiakas, niin silloin se tarkoittaa sitä, että hän saa sen luottamuksen ja hänellä on hyvä olla. Ja tällä lailla me saatiin tämä ravintolaa niin kuin pyörimään ja saatiin niin kuin, itse asiassa niin kuin hyvätkin arvostelut ja ollaan menestytty. Kaikki, niin kuin mä aina sanon, että mä olen itse aina kiitollinen siitä, mitä niin kuin mä saan. Ja ensin taas lähdetään siihen. Totta kai mä oon niin kuin aina ollut kiitollinen meidän henkilökunnalle, mä oon aina ollut kiitollinen niin kuin meidän tiimille ja sehän lähtee just siitä, että asiakas aina tuo ja maksaa ja siitä tulee se liikevaihtoa ja siitä niin kuin rakentuu se niin kuin liiketoimintaa ja se pitää muistaa, että niin kuin joka ikinen asiakas on aina kulta-arvoinen. Ei se vaan, että se tuo rahaa, vaan niin kuin ainakin oppineena nyt 13 vuotta olleena täällä samassa paikassa, niin asiakkaat kun saa luottamukseen, ne avautuu, ne kertoo, heistä tulee kavereita. Ne on vähän niin kuin perheenjäseniä, siis niin kuin liiketoiminnan tai yritysmaailmassa ja niitä pitäisi osaa arvostaa. Ja kaiken kanssa pitää osata tulla toimeen. Että vaikka henkilökohtaisesti itse asiassa voi mennä tähän, että nyt kun ollaan Korsossa, niin tämähän on niin kuin julkisuudessa, mediassa, tämä on niin kuin haukuttu paikka. Täällä tapahtuu rikoksia ja täällä on niin kuin huumeiden käyttäjiä ja se mitä mä oon itse tämän 13 vuoden aikana kokenut täällä, mä en ole kertaakaan kokenut mitään huonoa. Okei, fine.
nyt me ollaan ravintolassa, nyt me ollaan pubissa, me ollaan niin kuin viihderavintolassa. Täällä on viikonloppuisin hirveän hälinä, täällä on iltaisin hirveän hälinä, niin me ei olla kirkossa. Eli täällä sattuu ja tapahtuu, jokaisessa ravintolassa sattuu ja tapahtuu. Ja mä voin sanoa, että isoin, tai miten se nyt sanon, isoin, mutta ehkä jonkun mielestä niin kuin pelottavin asia on ollut se, että mä oon seissyt tossa ulkona kirven edessä, kun kirvellä on huitattu toista kaveria. Mutta mä sain se kaveri rauhoittumaan puhumalla. Mä sain se kaverin niin kuin rauhoittumaan sillä, että mä olin itse rauhallinen. Ja aina kun se kaveri periaatteessa väisti mua, se alkoi huito sillä kirvellä, aina kun mä menin sen eteen ja juttelin sen kanssa, niin se rauhoittuu. Ja se, että niin kuin, miksi mä otan tämän nyt esimerkkinä, niin on se, että niin kuin aina puhumalla pärjää tosi pitkälle, todella pitkälle. Ja meidän ravintola on ollut niin kuin Vantaallakin vähiten niin kuin ongelmien listoilla. Ja syynä on ollut se, että me tuolla ovella niin kuin periaatteessa jo katsotaan, minkälaisia asiakkaita päästetään, ja me tehdään periaatteessa sen niin kuin loppupäätöksen siitä, että kuka tänne tulee ja kuka ei. Ja jotkut ottaa totta kai itteensä välillä niin kuin sama asiakas, joka on ollut eilen täällä nauttimassa muutamasta drinkistä, niin hän tulee seuraavana päivänä kännissä. Häntä ei päästetään sisään, niin me saadaan kuulla kaikki maailman huudot heiltä, mutta aina se, että niin kuin mitä mä sanon heille, on se, että me mietitään heidän parasta. Se, että me ei nyt niin kuin päästetä, ehkä me voidaan heidän mielestä pilata heidän illan se, että niin kuin hän ei saa juotavaa meiltä tai hän ei pääse baariin, mutta kun sä näet asiakkaan, joka on kännissä, niin sä ehkäiset niitä ongelmia heti jo ovella. Ja se on ollut pitkälti meidän salaisuus, miksi meillä on ollut niin kuin tämmöinen hyvä meininki ja väitä ongelmia niin kuin ravintoloissa. Koska aika on rajallista ja en halua, että näistä tulee pitkiä jaksoja, niin päätän tämän ravintolan yrittämiseen ja elämän tähän. Kiitos kun seurasit, kiitos kun jaksot kuunnella, ja seuraavassa jaksossa olla eri paikassa, eli siellä missä lähti sitten tämä mun autopesulaketju käyntiin, ja kerro sitten siitä, että mistä siellä aloitin ja mitä siellä mentiin eteenpäin ja mitä sitten ruusuja ja risuja ja mitä sitten sillä liiketoiminnalla tapahtuu ja kuinka mä menetin periaatteessa 8 tuntia aikana kaiken. Multa vietiin kaikki. Ja se on aika mielenkiintoinen tarina ja se on aika opettavainen. Se on todella opettavainen. Ja syy, miksi mä haluan kertoa sen, että se ei ole se, että mä lähtisin nyt valittaa tai mä lähtisin ottaa tätä asiaa jälleen esiin. Mutta se on se, että jokainen oppii ja jokainen jakso, mä todellakin itse haluan, että jokainen jakso, minkä mä teen, niin se on opettavaista ja antaa kokemuksia ja opetuksia sitten kaikille yrittäjille. Ja että me yrittäjät, me kaikki, jotka yritämme, teemme ja tienaamme oma voita leivän päälle, niin ei tehdä samoja virheitä. Hei, kiitos kun seurasit, niin nähdään ensi jaksossa. Kiitos.